Nastolan Männistön koululla yläasteelaiset saivat koulun ikiomakseen, kun lukiolaiset häipyivät Nastopoliin. Vielä ei kuitenkaan tiloista olla ehditty kovin nauttia, sillä koulun remontti on kestänyt koko vuoden ja jatkuu ehkä vielä ensikin vuoden. Oppilaat pääsevät kuitenkin suunnittelemaan koulun sisätiloja, lupaa rehtori. Sirpa Palokari kävi koululla remontin keskellä. Männistön koululaiset Paavo Korpela, Minna Laurila ja Sanna Eskelinen, minkälainen on teistä unelmien koulu, jos saisitte nämä ulkoiset puitteet omassa koulussanne rakentaa? No ei tämmöistä laitosmaista tai semmoista, että on hirveästi autioita tai semmoista, että pitää olla värityttä seinillä ja että viihtyy ja tämmöistä. Niin tuota nykyistä käytävää pitkin kun kävelee, niin tulee aika hyytävä olo loppujen lopuksi. Tuo on aika ankeen näköinen. No on välillä, joo, tulee mieleen silleen. Mitä käytäville laittaisit? No meillä on nyt ollut sillä keväällä, että maalataan sinne jotain, mutta lisää maalausta ja jotain ehkä päällystystä seiniin. Entäs välituntien vietto, onko se mielekästä sun mielestä tämmöisissä puitteissa? No on se kyllä, että tää nyt on, että haluaa kuitenkin ulos aina tunnien jälkeen. Ja voi rakastua siellä. Ja... Entäs tytöt sitten, Minna ja Sanna? Miten te maalaisitte semmoisen tulevaisuuden koulurakennuksen, jos saisitte tehdä juuri sellaisen, kun itse haluaisitte? Ehkä luontoaiheisia kuvia ja sitten jotain moderneja ehkä jonnekin tiloihin ja vaihtelevia tyylejä. Entäs tilaratkaisut? Nämä vanhanaikaiset peruskoulurakennukset ovat usein vähän vankilamaisia, kun on pitkät käytävät, joiden ympärillä on luokkia. Oletteko te nuoret jo tottuneet semmoiseen ympäristöön vai pistääkö mieli vastaan joka aamu, kun kävelee noita rappuja ylös? No, mun mielestä tämä on aika semmoinen lusmukoulu, kun tähän tottuu sillä lailla, niin tämä on tosi mukava, rento. Mikä sen rennoksi sitten tekee? Onko sä samaa mieltä? No on, että ne tottuu olemaan ihan rennosti, kun unohtaa kaiken tämmöisen arkisen, kunhan sit vaan pääsee eroon. Mikä teidän mielestä on se kaikista keskeisin asia, mikä se rennoksi tekee? Onko se tää sitten tää oma koulun ja luokan semmoinen sisäinen tunnelma? Joo, ja sitten on kivoja opettajia mukaan luettuna tuo meidän rehtori. Sitten on muitakin, että täällä on niin kuin hyvä opettaja ja oppilaiden yhteishenki. Minkälainen tunnelma teillä on ollut sen jälkeen, kun lukiolaiset lähtivät Nastopoliin? No on niitä ikävä sillä, että oli hyvännäköisiä poikia, joita katteli aina välitunnilla ja niin edelleen. Se ei semmoista, kun ne on kiusas välillä, niin se oikeastaan harmittaa, että ei ne ole täällä härnäämässä. Että oikeastaan aika jännääkin ennen olla, kun oli täällä. Entäs rehtori Petri Haapa sitten, miten onnellisia te opettajat olette siitä, kun lukiolaiset pyrähtivät Nastopoliin? No kyllähän se ainakin toi huomattavasti enemmän tilaa, että silloin kun lukiolaiset täällä vielä oli meidän seassamme, niin tämä oli ihan kohtuuttoman ahdasta tämä meininki täällä. Nyt meillä on vähän enemmän normaalimmat olosuhteet. Onko se ilmapiiriin vaikuttanut, niin kuin nuoret sanoivat, että on jopa vähän haikea olo? Onhan se toisella tapaa vähän haikeakin, kun ajattelee, että ei enää näe sitä kokonaiskehitystä tässä koulussa, että mihin sitten kuitenkin ainakin osa oppilaista päätyy ylioppilaiksi, niin se jää sitten nyt meiltä näkemättä. Te olitte mukana kasvattamassa näitä nuoria, jotka nyt kirjoittavat, ja te ette pääse tavallaan nauttimaan siitä riemusta. No, onhan se näinkin tietysti. Täällä Männistön koululla Nastolassa on koko talvi eletty ja käyty koulua kovan ryskeen ja paiskeen alla, koska täällä on ollut tuo ulkoremontti käynnissä. Onko tämä nyt sitten jo loppusuoralla? No kyllä se loppusuoralla tämä ulkoremontti on, että nyt varmaan ehkä pahimmat haitat ja hankaluudet on ulkoremontin osalta takanapäin. Että enäähän tuo ei kaipaa muuta kuin sen ulkopinnan tuohon ulkopuolelle, että sen jälkeen se on sitten valmis. Onko teillä jo semmoinen mielikuva siitä, että miltä tämä varsin iso, pienen kylän keskellä oleva iso rakennus tulee jatkossa näyttämään?
No väri on erilainen, että nyt kun se on tämmöinen likaisen harmaa, niin siitä tulee semmoinen nätin keltainen. Että se on enemmän koulumaisempi sitten. Että se ei ole enää tämmöinen tehdasrakennus, niin kuin se nyt ulkopuoliselta ehkä saattaa vaikuttaa. Ja nuo koulun sisäänkäynnit, ne näyttivät noin äkkiseltään aika mukavilta. Niissä on sellaiset säleiköt. Joo, se on vähän tarkoitus vähän elävöittää tätä ja saada semmoista vähän tuntua, että tämä tosiaan olisi enemmän koulu ja ihmiset näkisivät, että mistä mennään tosiaan sisään ja näin poispäin. Entäs Minna, Sanna ja Paavo, miten teidän koulu on syynyt tänä talvena, kun tuolla on peltiä rysketty ja pistetty laattaa ja hyllinkiä seinään? Ihan hyvin on, ei se ole haitannut ollenkaan. Täytyy ymmärtää, että ne työmiehet tekee työtä ja sitten pitäisi valittaa sellainen. Te olette pitkäpinnaisia nuoria. Mitäs Paavo? No samaa mä ajattelen, välin tosi häiritsee. Jos on ollut kokeita, niin on jouduttu välin siirtää luokkaa ja tämmöistä. Petri Haapa, minkälainen tuo sisäsuunnitelma tulee olemaan sitten Männistön koululle? Sinä sanoit, että oppilaat pääsevät omalla panoksellaan mukaan tähän suunnitteluun. Kyllä varmasti siinä jossakin vaiheessa olisi tarkoitus myös vähän oppilaita kuunnella, mutta sen verran täytyy sanoa tästä sisäremontista, että siinä mielessä arkkitehti on tehnyt aika hyvää työtä, että nyt kun sä sanoit, että tämä on aika pitkiä käytäviä sisältävä laitos, niin niitä käytäviä pyritään vähän niin kuin katkomaan ja saamaan tänne sisään enemmän oleskelutiloja oppilaille ja vähän valoa enemmän näihin pimeisiin käytäviin, että sitä varmaan oppilaatkin kaipaa. Eivätkö nämä nykyiset oppilaat ole kateellisia siitä, kun lukiolaiset saivat kaikenlaista viihdesalia ja kahviota ynnä muuta kirjastoa? Eikö ole kuulunut semmoisia vaatimuksia, että pitää saada tännekin? Joo, kyllä varmasti semmoiset vaatimukset on myös minulla, että kyllä meillä vähintään samanmoiset tilat tulee olemaan tämän remontin jälkeen. Että kyllä meillä tulee erillinen kirjastotila ja siihen yhteyteen myöskin oppilaiden oleskelutilat TV-monitoreineen ja siinä yhteydessä on sitten myös ATK-luokat ja ATK-välineistö myöskin siellä kirjastossa käytettävissä, että kyllä me samaan pyrimme täällä ilman muuta ja saman saavutammekin kyllä. Missä vaiheessa mahtaa olla sitten koulu ihan huippukunnossa ja remontti ohi? Mä uskoisin, että tämä remontti ehkä käytännön syistä venyy vielä pitkälle ensi lukuvuoteen, että mä kuvittelisin, että ensi keväänä ollaan sitten jo valmiissa koulussa. Ei muuta kuin oikein lepposaa loppulukuvuotta vaan teille kaikille ja ensi syksynä sitten taas uusi voimin liikkeelle. Näin on, kiitoksia. Männistön koulussa kävi Sirpa Palokari.